poskussa. Menee niukasti ohitse ja hyvä katko ja tämän jälkeen nopea avaus ja Hakalinen. Taakse Mika ei oikein pallo aurinkotarka. Maali tehtyä. Kulma tulee nyt taka-alueelle, pallo Enjaa jatkaa. Lähettää vapaa potkun matalana vitosen viivalle. Hän vie. Pulla. Keskitys pallo. Pisti pallolla, sitten Nisan jakaa keskustaan. Ndiaye lyödään. Ndiaye. Korkein oman pilkun kohdalta. Ndiaye. Tilanne pistää käydä vielä oikealle eteen. Ja nosto tulee erinomaisesti. Keskitys tällä. Tulee lisää aikaa. Tämä Hannolan keskitys ilmassa. Se HJK ei ole tätä erikoistilanne puolella. Taka-alueelle tulee tämäkin ja nyt nousee korkealle ja pääsee Kuulet sitä. Siinä oli. Janne-Pekka Laine pallon takana. Janne-Pekka Laine pallon lähettää pilkun kohdille ja sieltä tulee purku ja maali! Fauden Ndiaye iskee ensimmäisen maalinsa FC Agran paidassa. Pitkän huiskea senegalilaispelaaja. Ja tulee mikä asentoa ja miten voittaa. Hannola keskelle, nyt on paikka! Ja Siko siirtyy johtoon! Tässä matsissa perätysten. Ja Siko siirtyy johtoon. Katsokaa, kun toppari tuota lähtee juoksemaan pystyyn. Mitä tekee Ndiaye? Pienet harhautukset ja Ndiaye laittaa pallon Selostamolääkäri selvittää. Tässä on ehkä puujalla vuosi sitten, mutta joka tapauksessa. Benzil hakee ja ottaa vapaaksi, laukaus lähtee, se kimpoaa. Tuossa mukaan hyvin haastaa Kolin ensimmäistä ohi. Löytää vielä Karjalaisen ja hyvä harhaus. Erinomainen harhaus. Tiukassa paikassa. Retsin paikka, laukaus tiukasti yli. Hyvin rakentaa Inter. Kolinen Retsä. Tällä kertaa laukuu vasemmalla jalallaan. Suutari lähteekö haastamaan sinä, Ndiaye haastaa ja veto lähtee, mutta vielä tulee pallon tielle. Vie pallon jälleen päädystä ylitse. onnistuuko pallo ryöstämään itselle? Onnistuu. Pienen tila ahtaa, se menee Paudion viereen. Renikskö pääsee laukomaan? Pääsee, mutta Smith. Ndiayella pitää kiirettä, kunnes Smith